Ramles Orkesteri ja Matti Jurva esittävät Postimiehen Jenkan. Kaikkihan postimiestä odottaa, koska taas sen ehkä kirjeen saa. Tyttöset akkunasta kurkistaa, kuinkahan käy, posti ei näy. Onkohan kulta voinut unhoittaa, vaikka kohta lupas kirjoittaa. Hoi postimies, tänne sun ties, luokseni jos pian voisit jouduttaa. Ethän sä tyttö pieni itken vaan, jos ei kirje vielä saapuiskaan. Ehkä ei Heili ehdi vastaamaan, sattuhan tuo, anteeksi suo. Huomenna kun sä näet jälleen mun, kirjeen tuon mä silloin kaivaatun. Huolesi pois, turha ne ois, lemmen kirje saapuu sulle aikanaan.